Joo, Rytkösen Minna on ja Pohjois-Savosta muutosagentti. Tämä perhekeskustoimintamalli on ihan huippu siinä mielessä, että se niin kuin toimii. Se on semmoinen yhteisen toiminnan alusta ja sen yhteisen toimijuuden alusta. Ja meillä tuolla Pohjois-Savossa, jospa sieltä tulee, mä oottelen vielä, kun mulla on semmoinen kiva kuva tuohon. No, minä aloitan sitten, jatkan tästä. Ilman mulla nyt on tätä diojakaan tässä itselläni mukana, mutta joo. Eli yhteisen toiminnan alusta, hirmu hyvä tämä perhekeskustoimintamalli ja se, että ja se yhteinen tavoite siellä on, että miksi niin kuin se asiakkaan toimijuus siellä on niin keskeinen ja tärkeä, niin se yhteinen tavoite on, että lapset ja perheet saisivat niin kuin sitä voimavaroja vahvistavaa terveyden hyvinvointia edistävää tukea ja toisaalta sitten myöskin sitä varhaista tukea ja hoitoa sillä tavalla ja sellaisena, että heille siitä olisi hyötyä. Laita vaan se seuraava dia sieltä. Minusta tämä on ihana kuva. Tämä on Marena Heinosen kokemusasiantuntijan niin sanat tässä nämä, että tarjotkaa sellaista tukea, jonka voin ottaa vastaan ja antakaa mun ottaa se vastaan niin, että siitä on mulle ja mun perheelle hyötyä. Ja se on ihan sama, että puhutaan me terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen näkökulmasta, vaikka imetysohjauksesta tai sitten varhaisen tuen tai erityisen tuen tarpeesta. Tämä sama asia kuuluu sinne ja se on niin kuin se lähtökohta sille, että miksi tätä toimijuutta on tärkeä huomioida. Laitan vaan seuraava dia. No, minä jatkan. Elikkä kunhan saadaan kuva tuonne näytölle, niin me ollaan lähdetty miettimään sitä lapsia perhelähtöistä, sitä perheen toimijuutta, niin tämmöisen yhteisen viitekehyksen kautta, ja emme suinkaan sitä ole itse keksineet, vaan siellä työpapereissa aikanaan, erityistason työpapereissa THL:n tekemässä raportissa, niin oli tämä hyvinvoinnin tähti jo kuvattu, eli päästäänkö tästä vielä nyt eteenpäin? Eli mä en tiedä, onko teille miten tuttu se tähtikuva, mutta tämmöistä me ollaan niin kuin otettu tuonne Pohjois-Savoon sinne perhekeskustoiminnan lähtökohdaksi tällainen lapsen ja perheen hyvinvoinnin tähti. Ja siinä ajatuksena on erityisesti korostaa sitä lapsen omaa kokemusta yhteisenä viitekehyksenä eri toimijoiden ja palveluiden välillä. Lapsen omaa kokemusta ihmissuhteista ja turvallisuudesta, lapsen omaa kokemusta perheestä, päiväkodista, koulusta, vapaa-ajasta, ystävistä, eli sitä omaa toimijuutta, toimijana olemista siellä erilaisissa ympäristöissä ja sen lapsen käsitystä itsestään. Ja tämä kortti on jaettu, tätä on jaettu 3-4 000 kappaletta tällä hetkellä tuolla Pohjois-Savossa eri alan toimijoille, sivistystoimijoille, sote-toimijoille, nuorisotoimijoille, järjestöille ja niin edelleen. Ja tätä on myös käsitelty erilaisissa tilaisuuksissa ja tämän kortin ajatuksena on se, että nyt syksyllä kun ja viime keväänkin aikana joku kunnat on lähtenyt käynnistämään erilaisia kokeiluja, niin he hyödyntäisivät tätä korttia sit siellä kokeilun taustalla. Ja että siitä rakentuisi se yhteinen viitekehys. Eli tältä näyttää tämä hyvinvoinnin tähti. Eli tämä on se yksi tapa, millä sitä asiakas ja nimenomaan sitä lapsen ja perheen toimijuutta halutaan vahvistaa. Eli toivotaan ja tavoitellaan sitä, että kaikki toimijat sitoutuisivat tähän yhteiseen viitekehykseen. No, toinen sitten tämmöinen viitekehys tai oikeastaan toimintamalli, mikä on sitten tämän asiakkaan toimijuuden tueksi, niin on tämä monitoimijainen työskentely. Ja me ollaan siitä työstetty tämmöinen monitoimijaisen työskentelyn elementit-kortti. Ja tätä korttia on tässä vaiheessa noin 1500 kappaletta jaettu ja niitä, kuten tuota äskeistä hyvinvoinnin tähteekin, niin sitä on lisää tilattu. Ja tämä niin ikään,
toimii tämmöisenä jäsennyksenä ja toimintamallina näiden kokeilujen tueksi, kun tätä monitoimijasta työskentelyä lähdetään kokeilemaan ja edelleen siellä kunnissa ja alueilla työstämään. Siellä on tässä kortissa, tässä monitoimijassa työskentelyn mallissa, niin on kolme tämmöistä tasoa. On kohtaamisen taso, asennetaso, työkalut ja sitten neljäntenä on nuo rakenteet. Ja siinä korostetaan sitä kohtaamisen niin kuin kohtaamista, niin nimenomaan sitä, että se toimijuus toteutuu siellä kohtaamisen tasolla ja se on se mahdollistava. Se asenne siihen yhteisen tiedon muodostamiseen on äärimmäisen tärkeä sekä työntekijöiden ja asiakkaiden ja kaikkien niin kuin siinä yhteisenä toimintana. Sitten tuolla työkaluissa on esimerkiksi se, että tunnistetaan jo niitä käytössä olevia työkaluja, lomakkeita, mitkä esimerkiksi on tämmöisiä voimavaralähtöisiä ja nimenomaan sen asiakkaan toimijuuden ja sen oman elämän ja arjen kuvauksen niin kuin tukena olevia välineitä ja myös eikä vaan kuvauksen, vaan myös se, että ne auttaa niin kuin sitä asiakasta itse määrittämään, jäsentämään sitä, että mikä on se oma elämäntilanne tällä hetkellä ja missä mennään. Ja tätä työkalua on nyt sitten myös tosiaan siellä kunnissa käyttöön, on niin kuin ohjattu ottamaan käyttöön ja kokeilemaan eri puolilla ja erityisesti sitten niin kuin sitä on ohjattu kokeilemaan neuvola- ja kouluterveydenhuollossa ja opiskeluterveyden tai tuolla opiskeluhuollon porukassa ylipäätänsä ja varhaiskasvatuksen puolella tässä vaiheessa. Näiden kanssa me erityisesti työskennellään nytten ja tätä monitoimijasta mallia vahvistetaan siellä arjessa. Ja oikeastaan tässä nyt lyhyesti nämä kaksi tämmöistä työkalua, millä me työskennellään. Ja nämä molemmat työkalut ja varsinkin tämä jälkimmäinen on tämmöisen yhteisen pitkänkin eri toimijoiden välisen yhteistyön tuottamaa tulosta. Tätä on työstetty viime kevät erilaisissa seminaareissa ja työpajoissa ja työryhmissä. Ja sillä tavalla se on niin kuin tuottanut hedelmää, että nyt kun se keskustelu jatkuu ja se työstäminen jatkuu myöskin siellä sitten sen kokeilemisen kautta, niin ollaan huomattu se, mitenkä nimenomaan niin kuin ne pikkuhiljaa ne asenteet ja ne ajatukset alkaa siellä muuttumaan siellä työntekijöiden ja toimijoiden mielissä ja ajatuksissa ja jotenkin niin kuin se toimintakulttuurin muutos sieltä alkaa niin kuin pikkuhiljaa näkymään. Ne on oikeastaan niitä helmientä tuloksia, mistä me ollaan niin kuin ilahduttu. Me kuullaan eri puheenvuoroja ja se, että millä tavalla niin kuin kunnat on itse ottanut nämä asiat niin kuin itsellensä ja eteenpäin vietäväksi. Oikeastaan mä katson kelloa, että taidan nyt jäädä tähän. Mulla oli täällä vielä ihan lyhyesti sanon, että on myöskin sitten, että kun tätä osallisuutta ja toimijuutta tarkastellaan, niin siellä on se asiakkaan taso, mutta siellä on myöskin sitten se palvelun käyttäjätaso ja sen lisäksi myöskin tämmöinen niin kuin vertaisena olemisen taso siellä toimijuudessa. Ja tässä on sitten muutamia näkökulmia siihen tai menetelmiä, että mitä me ollaan koottu ja tehty sitten tämän toimijana olemisen näkökulmasta. Ja sitten vielä tuolla on nyt ihan muutama esimerkki siitä, että mitä se siellä vertaisuuden näkökulmasta, eli asiakkaat on niin kuin itse siellä vertaisena työskentelemässä tai toimimassa toisten vertaistensa kanssa. Onko mun aika nyt käytetty? Joo, kiitos. Kiitos Minna. Voidaan varmaan taputtaa Minnalle.